Nuorten alkuinen lähtö ja viimeinen lähtö. Nyt jos olisi Sulkakoski töissä, niin se sanoisi jo, että eiköhän ole tauon paikka. Mutta ei sentään. Se meri nyt saapi huilata sillä Vaasassa. Eikö mä kokonaisuudessaan lasketaan tää nuorten luokka putipuhtaaksi? Se on ihan oikea meininki. Sitten tulee mullekin se piste siinä. Eihän näitä ole 25 lähtöä. Tuo ei oikeastaan kuin semmonen alkupalke. Niin, alkulämmittely. Kyllä tässä alkulämmitellä saa ja täytyy itekin kyllä ottaa vähän varovasti tätä alkua, ettei huomisaamuna jos kuuluu vaan pihinää, niin no juttu sekin, että joutuu oikeesti se Severi hakemaan sitä vaan. Vain minun kuolleen ruumiin yli. Joona Mäkinen, Joni Kunnas, Eemeli Rautiainen, Elina Anni Korpi, Toni Salo, Roope Tykkyläinen. 248, Eemeli Rautiainen. Piikkipaikka. Ei mene ihan putkeen nyt sitten Toni Salolla. Salo nimittäin ilmeisesti jatkuvalla kyllä toimii hyvin. Oikein auto parkkiin ja menikö niin lähelle sitten, että ei saa ovea auki, niin sitten on hirmutalakoon, se istuu autossa ja sitten pitäisi poistua. Katsotaan nyt kyllä se sieltä varmaan tulee. Ovi on auki. Autojen välisiä eroja, niin taistelua saa kyllä mihinkään kohtaan, ellei se jonkin verran tuossa sitten vielä kiivastu tuo hommeli. Ja ensimmäinen kierros tosiaan, se menee Eemeli Rautiaiselle, kun kakkospaikalla on Joni Kungas, Vääkyläiskuljettaja. Rautiaisen Eppu edustaa Suomessa urheiluautoilla Puolakka Cityssä. Asutaan koulupoeka, ikä 15V. Pari finnaalipaikkaa ja hikistä pystyvä. Kainuun Kuutamon keikat, Puolangan majoitus ja karavaan. Otanko osakeyhtiö Sotkamo Porakaivo ja Laura yhteistyökumppana. Kiitos Santala Vesalle auton lainasta. Kungas ja Joni edelleen kakkospaikalla numero 240 käydevään työkuljettajien Kungas Kommandiittiyhtiö Lahden autolasikeskus mainostaksi Mari Maimaa, Sami Oil, Volta Center, taksi Markku Putula-Reinat, Jyystönen ja Mauri Kungas yhteistyökumppanina. 248 Eemeli Rautiainen semifinaaleihin Joni Kungas välieräpaikan viimeisestä alkuerän lähdöstä lunastaa 452 numerolla kilpaileva Roope Tykkyläinen, päitsiläiskuljettaja on kymysyksessä. Se oli sitten ensimmäinen kasa papereita käsiteltynä. Laura, mehän vilkuttamaan nyt siihen. Niitä on 2. Mehän vilkuttamaan nyt kun yksi ei taida muodostaa kasaa. Eli alkuerät voidaan viivata yli tuosta. Noin. Siirrymme tuossa tuokiossa keräilyerän lähtöjen puolelle. Ja kerran vielä, jos haluat huomiselle tai ylihuomiselle päivälle tuon tulospalvelun tekstiviesti-ilmoituksen. Eli se merkitsee sitä, että kun olet ajanut, niin saman tien kun olet varikolle menossa, niin sulle tulee tekstiviesti jo koskaan missä ja minkä numeroissa lähdössä ajat seuraavan kerran. Ja vähän